Kamraten dierot front reaktionen flossen. Marsinin kaistin unseraiemme. Sarve tuo kaikki tänne me ollaan vittu me ollaan maailmani jääkärmaistereita ja me tervetuloa tänne meidän lähetykseen se nyt jota mä menen tästä nyt tupakkatauon heti alkuun ja niin otetaan sitten vähän. Joo, kato. Se on kato just näin. Tää homma kato. Me ollaan kato jumalauta, me ollaan kato maailmani jääkärimaistereita. Ja vittu me laitetaan kato tää maa kuntoon. Tiedäksä kato, saatana kato, kyllä me uskalletaan kato. Saatana me ollaan kato, me tehdään kato, eikä me vaan kato jauheta niinku paskaa kato tuolla niinku noin muut tekee kato. Vittu. Mä sanon kato sulle. Kato me tää vitu lapu Janssoni niin kato. Meille tulee puhelu tänne. Mä otan meille tulee puhelu. Odota. Mä laitan se kaiuttimen. Odota vähän mä. No niin. Että asioita pitää laittaa kuntoon. Niin me, ja johtaja Pekka Sito, on ainoa, mitä ne saa kuntoon. Mä olen hänen alamainen. Tämmönen soittaja täällä sitten välkkäältä. Niin siis tämähän on komissio ja mehän ei täällä, siis mehän ei ketään tuomita täällä. Siis missään nimessä me ei tuomita kato ketään. Mutta vittu, tuomitsen jyrkästi siis tällaisen, satana, tällaisen niinku touhun. Siis me ei niinku voida hyväksyä niinku mitään tällaista, satana, touhua. Kato, kyllä se on aivan satana selvä. Mä sanon, kato, sulle se lapu, vitu lapu Janssoni, niin kato, semmoisen vai sä pitäis kato, sä Markkonen ja näin pitäis irti sanotua siitä kato. Sä voi olla tollasen kanssa tekemisissä kato, ymmärrätkö sä? Mä vittu lapu Jansson kato, se täytyy, sä voi kato olla sen kanssa. Ei meillä odota sulle taas puhelma, vaita johonkin on tähän Lapo Janssonin asia, niin jotain sanottava. Mä laitan se tuosta odotusta. Niin. Älä väitä nyt vastaan tuolle herra Janssonin. Kato, mä en hyväksy yhtään tuommoista. Aha. Joo. Kamraten dierot front reaktionen flossen. Marsinin kaistin unseraiemme.